Rivina oli tähtinen. Onko sattu koko polli? Onko paha? Sattuuko? Te? Sattuu. Mihinkä sattuu? Jalkaan sattuu. Se on teille ihan oikein, ketkut. Riehutte siellä ja rosboksia teette. Ei ole mitään. Elää selitä, mie tiiä. Joo, olette. Ihan varmasti otti. Hei, rosboksia ollut tekemässä, kun jalka... Mikä siihen sattuu? Kebappi ajoi yli. Kipahti autosta. En oo kameleita nähnyt täällä. Autosta tippu. Mikä se tippu? Kännissä ajoitte, olitte ihan selvästi. Ovi tippu ja ihminen. Ovi tippu ja ihminen sisälle. Niin. Ampu toijan tuo jalka pois. Se on parempi niin. Niin. Eikö on näin? Ampu toijan kun helvetti. Ei vitussa. Miksi ei amputoji? Amputoji! Just ei näin. Niin. Kuuntele nyt kaveria minun. En kuuntele. Mikset? Eikö se ole hyvä ilman jalka olla? Aattele! Sä olisit sääristä pillua joskus. No varmaan. Ei! Aattele, kun lähtis puoreen kuule ilman koi. Olisiko hyvä kikka? Mikä? Kelle kävi? Ei minä. Mieti ja käyn päähän, koska heräsin tuolta just. No. Onko se henkilökunta? Ei oo. Tui. Kuka se on? Kattokkeen jätkis. Kukkatauluja seinällä laitettu. Oo. Munakoisekki. Pörri jäi. Maija Mehiläinen. Meidän ystävämme Maija. Muistatteko te mitäs meni se laulu? Se Maija Mehiläisen laulu. Eikö te ootte niin nuoria, kun ette työn muista, että te ootte ollu... Te ootte tuota... Hetkinen, te ootte sitä... Teletappisukupolvea, niinhän sanoo. Vai millään te ootte syntynyt? 2000. No niin, mie sanoin teletappisukupolvea, kato. Joo. Se on näin. Joo. No. Joo. Ai voi. Katokko, nyt on jalan helvetty. No niin. Hei sun heippari, mistä tätä pääsee pois? Täältä alhaalta sitä pääsee. Joo. Lähet tähän kahtelemaan. Joo. Päivää rouva. Whatever girl, you being a hater. Call me when you feeling supportive of me. Päivää herra. Jäljellä jääkäs! Meidän tuon kohta perässä. Ootko nyt ihan oikeus osa? Oo! Mä oon töihin menossa. No hyvä. Onko pää kipii? Vähän juili vielä, mutta kyllä se tästä pois. Kyllä se tästä. Joo. Pieni lepiä, että et ihan etelä-ero. Juu, en. Ei. Ei, no. En. Juu. Jakamo. Terve! Kuis huski? Terve. Mitäs Kimani, missä sun paita? Se on hyvä. Se on... Ei viet. Buis. Oletko sä humalassa? En. Okei, no missä sun loput virkavarusteet on? Mie se oli? Se oli siellä. Lappralla oltiin, niin. Olisiko ne siellä? Okei, mistä sä heräsit? Orppako mie mieti. Se oli... Nyt mieti. Mie sairaalasta tuli. Vapaattiks joku sieltä pois vai lähetkö? Ei, oo mitään, oo aamman, mit se oli taas, kun se on tippu. Oot sä työkykyinen? Ei, päähän kusko. Tällä hetkellä et ole. Päähän kusko vähän. Kova siirtyy ensi rantaa judolle.
Ensihoitopoliisi. Meillä olisi täällä asemalla yksi meidän konstaapeli, mikä on ollut teillä seellä pötköttämässä, on vähän sekava oloinen, niin pääsettekö millään käymään tässä asemalla? Tui, tui. Kovu, lähetä. Ihan mitä haluatte. Kovuakin. Takkaa jo toveen kautta. Ihan, tai takaovelle. Tulkaa takaovelle. Jes, kiitos poliisipalaa omalle taidolle. Ja kova takaisin 3. Kiima, tässä on nyt semmoinen juttu, että sun pitäisi niinku saada niinku nääkäriltä lupa tulla tuolle. Niin. Mitä? Kävä kysy. Mennäänpä nyt ensimmäisenä kaiken sulle pahit. Joo, kävä. Se on. Joo, rakka. Istut siinä, etkä mene mihkään. Joo. Mä päästä ensi vuorossa sisään. Oi. Anteeksi. Joo, hei. Moi. Onnittelut. Hei, kiitos. Tosta. Kiitos. Ravista sitä kättä. Koko aika. Ravista niinku päällystä, jos. Pyrkkälö! Mm-hmm. Enpä irti. Tänään ravistellesi. Kiitos. Ole hyvä. Ketä sä käskytät täällä? Kiimalan. No niin. Okei. Okay. Se on kiva. Täällä on meidän, tulkaa vaan peremmälle. Terve! No hyvää iltapäivää. Moikku li voi. Mitäs? Täh? Ei. Mikäs on vointi? Vähän juu. Koskoon. Mä ajattelin, että tuossa viskin ryypylä lähtisi tupaa särkypua. Vähän koskoon osekin siitä, että vähän sumeiden silmissä. Joo. Ootko omia avaimia, ihan omia avoin lähtenyt tuolta meidän C-osastolta? Niin, vietäisiin, juu. Joo. Oli. Ajattelin, että en sitä edusta, en niin tuo se, en tuo häiriheikkettä. Joo. No siis, sä oot ollut siellä C-osastolla kuitenkin niin sanotusti päävamman takia, niin se olisi ollut ihan hyväkin, että nyt liian kuin ainakaan omin avuin sieltä olisi lähtenyt pois. Ai, jaa. Joo, kyllä on vähän kuulee juttu, että mennään käymään tuolla sairaalalla ja otetaan vähän kuvia ja oi, joo, näin poispäin. Joo, mennään vaan. Joo. Ihan varmistetaan omaa niin hyvinvoinnin kannalta. Joo, mennään. Joo, te ette saa kuulee kaada sieltä, se on paha. Joo, ai. Ajattelin, että kun sitä ennenkin on lähetty, menty. Lähdetään käymään tuossa sairaalalla. Joo. Mennään ottaa pääkuvat sun muuta. Joo. Dodi. Jees, Dodi. Joo, kuule, ei sieltä sairaalasta silleen vaan saa karata. No kyllä me oon aina lähtenyt, kun se on aina kun lähti. Naiset hössöttää aina noita asioiden kanssa, että ei. Hössötetään. Niin, kato, kun aina tehdään kärpäisestä herkäinen, jos sormi, jos lähtee irti, niin vähän ilmariteppiä siihen, niin kyllä se siitä sitten antautuu. Siitä se kasvaa. Joo, ihan varmasti, mutta varmaan ei muuten se sormi toimisi. Niin, no sekin tietysti. Jos sinä haluat, että se sormi toimii vielä, niin sitten siihen pitää tehdä niin, vähän muutakin. Niin, no sekin. Se oli esimerkki. Joo, mennään tänne MRin puolelle, kuule. Mikä se? Magneettikuvaus. Ai joo. Joo, joudut sellaiseen niin putkehen. Put, put, put,
Uraputkessa on ollut pitkän aikaa ja joka viikonloppu ryppiputkessa. Jaha. Joo. Mitäs alkoholia juot? No ei mie nyt on juuri viikonloppuisin mie yleensä piskilöitä. Okei, okay, maistuuko rommi? Ui jum. Se on kyllä hyvä kanssa se rommi. Mistä sinä arvasit? Vaheiti. Ja tykkään viinistä. Viini on hyvä. Viipun on sekin. Sekin on hyvä. Ei muuta kuin käyt kuule siihen pötkölläs. Jees, joo. Sitten kaikki metalliset, kaikki avaimet, aseet, puhelimet, lasit, korut, kuuntele tänne vyön. Muuten saat sitten pitää. No eipä se, siitäpä se oikeastaan oli. Nonni. Kuulin sama viie. Jotka ennen ollut tällaisessa maakuvauksessa? Ei kyllä muista. En oo ollut kyllä. Okei. Kohta kun tää laite lähtee päälle, niin tää pöytähässäkkä työntyy tonne putkehen. Ja se pitää ihan helvetin kovaa meteliä. Koitat olla mahdollisimman liikkumatta. Juu. Terve. Tuossa on sulle tollain hätäpainike. Jos tulee oikeesti hätä, niin sitten painat sitä. Kiitti. Ja minä laitan tuot sulle kuulokkeet päähän, niin saat kuunnella jotain. Tiedä mitä sieltä tänään tulee. Toivottavasti on hoitajat laittanut jotain hyvää musiikkia. Joo, eiköhän sitä varma. Joo, hetki menee. Yes. No. She's crazy like a fool. Joo, miltä se näytti? Ja. No ihan tuota, mä annan tosta ensin noin sun tavarat. Jeppi se je. Jes, kiitti. Joko saapi nousta? Joo, saat nousta. Kiitti. Sillä näyttää ihan... Ihan hyvältä, että täällä ei mitään kauhean vakavaa oo. Vähän on vielä toispuoleista turvotusta tuolla aivolohkossa. Sillä puolella, missä niin. Se vaurio on ollut. Joo. Ja siellä on kans noin paineet vähän koholla. Niin. Mikä sulla on itelläs vointi? No ei, niin vähän huippua ja väliä vähän sun menneen silmiin. Silmissä. Muuten on vähän päätä särkki, mutta ei muuten ole ihan semmoinen. Vähän niin kuin olisi hirveässä tarrassa ja humalassa samaan aikaan. Okei. Ja töihin varmaan haluaisit kovasti mennä. No joo, mutta en tiedä vielä tohiko mie tänne, kun tietysti kuppikahvia keksi. Kyllä se siitä sitten taas antautuu, mutta... Joo. Jotta tuohon vähän päähän ikävästi koskoo. Koskoo jotenkin silleen niin kuin aika ikävää. Joo. Mä voisin laittaa sulle e-reseptillä tuonne apteekkiin pienen kortisonikuurin. Joo. Laskemaan sitä turvotusta. Joo. Kipulääkettä. Yes.
Ja lisäksi kun ne paineet nyt siellä on vähän koholla. Niin. Niin tollanen verenpainetta alentava lääkitys tässä kohtaa. Jaa, myöskin, no niin, koska selvä. Se on tuttu lääke, me joskus tykkäsin ryypätä ja rellestä ja syvän mäkkäritissä joka päivä, niin ne sitten pärsivät joskus semmoisen, mutta sitten niin paras ja rupesin syömään noita kaniruokia, niin kyllä se siitä sitten. No niin, hyvä. Kaniruoka on ihan hyvää sitä. Jättää vaan ne kaneillekin vähän sen. Joo. Joo. Lyhyt kuuri kumpaakin lääkettä ja niillä varmaan menee ohi. Jos ei mene, niin sitten tuu tänne nykimään hihastaan. Jos menet tänään töihin, niin yksin partioiti kielto, enkä suosittele autolla ajamahan. Joo, tää on selvä, juu. Joo. Joo. Ja no käy niin. Hakkee ne lääkkeet sieltä apteekista. Saman tien. Mitä pitää toimiston hommilla, jos tänään tekisi, juu? No sekin on niin. Oikein hyvä. Joo. Se on. Joo, minä voin viiä sinut asemalle, niin ei tarvitse kävellä. Kiitti. Äläkä toista kertaa karkaa. En odotan hoivaa vaikka se henkilökuntaa sitten paikalle. Sairaala kuten passari. Me ollaan oltu samoissa pilleissä. Okei. Okay. Varmaankin. Elää tulee alle! Joo. Voitko sinun nimi oli? Jii. Joo, autapa vähän kirpaa, että se pääsee. Kun sillä on noin kepiit, se on ihan tillintammin. Tudehan siitä, juu. Tänään nyt palaa. Ei oo hetkeä. Tervetuloa vuoroon. Brakke kenttäjohdossa. Et vittu vastaa. Mitä helvettiä, Sirpa? Haloo. Mistä? Jaa.